Reipasta ja rasittavaa liikkumista olisi hyvä kertyä ainakin tuntipäivässä. Sen voi koota monella tavalla. Liikkumisella on monipuolinen vaikutus meihin. Se esimerkiksi parantaa keskittymiskykyä, kohottaa kuntoa ja lievittää stressiä. Moi, mä oon Aida. Ja mä oon Pyry. Katsotaan, miten meille kertyy liikkumista tänään. Mä menen kouluun pyörällä, eli liikkumista alkaa kertyä heti aamusta. Hyvä minä. Pyöräily on reipasta liikkumista. Se nostaa mun sykettä ja hengitys kiihtyy. Mä pystyn kuitenkin puhuu vaikka hengästynkin. Mä asun kaukana koulusta, joten menen mopolla. Mun oppitunnilla liikutaan luokassa. Tänään esitellään ryhmätöitä eri pisteissä. Mun ope pitää välillä taukojumppia. Se virkistää ja auttaa keskittyä. Välitunnille! Mä yleensä vaan juttelen kavereiden kanssa. Me pelataan välkällä korista. Se nostaa sykettä ja on kivaa vastapainoa oppitunneille. Koulu loppu ja nyt mä poljen kaverin luo. Metku täytyy ulkoiluttaa, joten me mennään puistoon. Kaikki liikkuminen on plussaa. Ulkoilu, kotityöt ja siirtyminen paikasta toiseen. Mä kävelen tänäänkin futistreeneihin. Meillä on treenit 3 kertaa viikossa. Usein me treenataan myös voimaa ja kehonhallintaa. Sellaista liikkumista tulisi tehdä 3 kertaa viikossa. Kotiin pitääkin polkea kovaa, kun on ylämäkeä ja nyt vielä vastatuuli. Tää on rasittavaa liikkumista ja parantaa mun kestävyyttä. Tällaista tulisi tehdä 3 kertaa viikossa. Kun hengästyttää ja sykekin on kova. Nyt on vaikea puhua. Riittävä uni on tärkeää palautumisen kannalta ja auttaa jaksaan seuraavana päivänä. Mulle kertyi tänään 1,5 tuntia liikkumista. Ja mulle reilu tunti. Liikkumissuositus voi täyttyä siis monella tavalla. On tärkeää, että löydät just sulle mieluisat tavat liikkua. Miltä sun päivä näyttää?